Tervetuloa jälleen Tarun tiedon pariin. Tässä jaksossa Aleksanteri ja Konsta jatkavat keskustelua Feanorista, joka edellisessä jaksossa jäi hieman kesken. Jaksossa on juonipaljastuksia ainakin Silmarillionista ja ehkä muistakin Tolkienin kirjoista. Terve Tarun tietäjät. Hei vaan, täällä jälleen jatkamme keskustelua Feanorista, joka jäi kesken viime jaksossa. Täällä on tosiaan Aleksanteri Ja Konsta. Edellisessä Feanor-keskustelujaksossa me käytiin läpi paljon, mitä Feanorin alkutaipaleella oli, ja meillä taisi päättyä tuohon Feanorin ja hänen poikiensa Valan vannomiseen. Joo. Muistatko, Konsta, minkä takia se Vala oli huono? Mulla on täällä muistiinpanot Feanorin Vala, ei hyvä, Morgoth ja Eru Ilúvatárin nimeen. Että semmoset muistiinpanot. Vala ei ollut hyvä ja Morgoth sai uuden nimen näihin aikoihin kanssa. Kyllä, nimenomaan. Melkorista tuli Morgoth, eli musta vihollinen. Mutta se, mitä mä siinä ihan vikaksi totesin, oli se, että nämä Noldor Feanor etunenässä alkoi pohtia, että millä tavalla he pääsisivät sinne Keskimaahan, jonne Morgoth oli paennut. Joo, ne meni sinne Alkualonden satamiin, koska ne tiesit siellä näitä Teleri-heimon kuuluvia haltioita oli, ja he oli tunnettuja laivoistaan. Joutsen laivoistaan. Joo, ne oli monella, niissä oli semmoinen Joutsen kokassa. Ja jos mä en väärin muista, niin ne jossain niillä ei ollut purjeita, vaan vesilinnut veti niiden laivoja. En tiedä, oliko ne sitten Joutsenia, jotka niitä veti. No voi olettaa, että ne vähän jotain taikuutta käytti. Tai jotain haltioiden salaista tietoa, jota ei taikuudeksi sanota, mutta käytännössä taikuutta. Näin just. Ja ne Joutsen laivat oli kauneimpia laivoja, mitä koskaan on nähty. Ja tosi hyviä laivoja, ja niillä kelpasi purjehtia. Ja Feanor, aina diplomaatti, kysy nätisti. Feanor tuli sinne ja oli niille Telerille silleen, että antakaa ne laivat tänne. Mä haluan purjehtia Keskimaahan. Ja sitten Teleri oli silleen, että ei. Me on tehty nämä laivat ja nämä on niinku Silmarillit on sulle. Eli kun Feanor oli perustellut, miksei hän halua antaa Silmarille ja Valarille, niin Feanor perusteli sillä, että hän on laittanut itsestään niin paljon näihin jalokiviin. Niin sitten Telerit vetäisi tämän Uno Reversegardin ja oli Feanorille silleen, että nämä laivat on meille ihan sama juttu. Me on niin paljon meidän olemustamme laitettu näihin, että me ei haluta ikinä antaa niitä jollekin muulle. Ja tästä sitten Feanor, koska se ei ollut ihan hirveän rauhallinen tyyppi, niin se sitten käski nämä Noldorin joukot ottamaan ne laivat itselleen väkivalloin. Joo, ja ne Kinslaying oli tää tapahtuman nimi sitten. Joo, sukusurma. Sukusurma. Eli tää oli ensimmäinen kerta, kun haltijat tappoi toisiaan. Ja tämä sukusurman varjo sitten seurasi Noldoria tuhansien vuosien ajan. Eli tässä oli niinku se Feanorin ja hänen poikiensa Vala oli varmaan monella tavalla niinku semmoinen syntiinlankemuksen hetki, mutta tämä oli vielä enemmän sitä, että he syyllistyivät tällaisen väkivallan tekoon. Miten se... Niin. Niin näillä Noldoreilla oli miekka, uusi keksintö. Niillä Telereillä oli vaan jotain säälittäviä jousipyssyjä. Joo, Telerillä oli vaan näitä pieniä metsästysjousia, joita he oli käyttänyt metsästämiseen ja semmoiseen. Ne ei oikein ollut taisteluun sopivat, ja Noldorilla oli näitä harniskoja ja miekkoja ja kaikenlaisia aseita, niin ne oli silleen ylivoimaisia. Mutta tästä mainitaan, että Telerin joukot pysty 3 kertaa työntämään Noldorin pois sieltä satamista tässä taistelun aikana. Eli selkeästi
selkeästi ne Telerin jäsenet ihan hyvin taisteli siellä. Niillä jostain syystä niillä huonoilla jousilla kuitenkin pystyi ihan tehokasta vastarintaa tekemään. Mutta sitten kun taistelu oli kestänyt pitkään, niin Fingolfinin, eli siis tämän Feanorin puoliveljen johtama Noldor-joukko saapui sinne, ja ne luuli, että nämä Telerin tyypit oli hyökännyt noldorilaisten kimppuun. Niin sitten Fingolfin liittyi taisteluun ja oli silleen, että nyt lopetetaan näiden vastarinta, tai siis ei vastarinta, vaan he luuli, että Teler oli hyökännyt. Niin, Fingolfinin Noldorit oli niitä NS-hyviksiä. Joo, Fingolfinin joukko ei syyllistynyt koskaan oikein. No siis tässähän ne osallistui tähän sukusurmaan. Vahingossa ikään kuin. Ikään kuin vahingossa, mutta esimerkiksi Fingolfinhan ei osallistunut tähän Feanorin valaan, mikä teki sitten hänestä jollain tavalla vähemmän pahan. Ja sitten kun Fingolfinin joukot saapui, niin sitten Noldorilla oli ilmiselvä ylivoima ja ne voitti sitten tämän taistelun ja sai ne laivat haltuunsa. Telereitä kuoli kuinka suuri osa niiden heimosta? Puolet, 90%. En muista mutta ei ne nyt niin kokonaan, ne vaan muisti sitten ikuisiksi ajoiksi jäi mieleen niille se, että miten Noldor oli heitä ja heidän sukulaisiaan kohdellut. Mutta koska se on niin kuin tämmöinen sukusurman varjo jatku vuosituhansien ajan Noldorin päällä, niin kyllä se niin kuin oli merkittävä ja vakava tapahtuma. Et esimerkiksi kun toi Finrod Felagund, itse asiassa mä taisin mainita tämän Sauron jaksossa, niin kun Finrod Felagund taisteli siinä rap-battlessa Sauronia vastaan, niin Sauron nosti esiin tämän sukusurman ja oli silleen, että ei Noldor itse asiassa olekaan niin kauhean hyviä tyyppejä, kun ne tappaa muita haltioita, ja sitten Finrod oli vaan silleen, että surullista, ja sitten se hävisi sen taistelun. Onks, jos Manve tai Tulkus, oliko se Tulkas, jos ne tappais Melkorin, niin olisiko se sukusurma? Tai kun Gandalf tappoi Balrogin, eikö ne ole maijareita molemmat? Sukusurmaajia koko jengi. Niin, mutta Manve ja Tulkashan ei tappanut Morgothia. Ei, mutta entä Gandalf? Ei sekään. Periaatteessa hän on kuolemattomia henkiä. Eli ne vaan sitten, jos niiden ruumis tapettiin, niin sitten vaan päättyi takaisin siihen niiden henkimuotoon. Mikä kyllä tavallaan pätee myös haltioihin. Niin. Eli haltijathan, kun he kuolee, niin sitten he voi palata ruumiiseensa myöhemmin. Jep. Eli Gandalf tappoi Balrogin, kannatan nyt Sarumania. Valkoisen Councilin oikeamielistä herraa. Kyllä. Gandalf oli rikollinen ja sukusurmaaja, kuten Feanor. Joo. No, mitäs? Niillä on uudet hienot veneet siitä meren yli suoraan Keskimaahan tai Beleriandiin. Vai? Ei, ne lähti kulkemaan jostain syystä tätä Valinorin rannikkoa pohjoiseen. Et osa meni niillä laivoilla ja osa meni maata pitkin tässä vaiheessa. Mä en tiedä, oliko niillä niinku sitten niillä jotenkin se ajatus, että jossain kohtaa lähdetään purehtimaan, mutta niitä laivoja ei ollut siis tarpeeksi kaikkien Noldorin maanpakolaisten, tai ehkä niitä ei voi tässä vaiheessa sanoa vielä maanpakolaisiksi, mutta kaikille Noldorin jäsenille ei ollut paikkaa niissä laivoissa. Mutta ne lähti kulkemaan sinne pohjoiseen kohti, koska he tiesi, että siellä tämä Amanin manner tulee lähemmäs Beleriandia, eli Keskimaata, niin sitten he tiesi, että sieltä on helpompi ylittää. Beleriandia ja Keskimaata. Beleriand ei ole synonyymi Keskimaa. Ei niin. Beleriand on Keskimaan osa. Joo. Kyllä. Mutta sitten kun he oli matkannut sinne pohjoiseen jonkun aikaa, niin sitten saapui tumma hahmo vuorella, joka alkoi puhua heille. Tästä Silmarillionissa ei kerrota, kuka tämä hahmo oli, mutta arvellaan, tai siis siinä Silmarillionissa sanotaan, että sen arvellaan olevan itse Mandos, eli tämä Valarin jäsen, joka näitä ennustuksia antoi. Joo, eikö se ole joku tuomio, Doom? Kyllä. Että, niin, en mä tiedä, nykykielessä Doom
kuulostaa käytännössä kuolemalta, mutta se on ehkä kristillinen mieleyhtymä, ei tuomio välttämättä ole kuolema. Niin, niin, mä en tiedä miten Doom käännettäisiin, ei se ehkä ihan suoraan tuomio. Niin, Tolkien ainakin käyttää sanaa Doom monesti samassa, niin tavallaan siinä merkityksessä kuin kohtaloa. Ehkä mä kääntäisin sen oikeasti kohtaloksi, mutta tämä Mandosin lausuma tuomio oli kyllä aika lailla myös niin kuin sellainen tuomio. Mutta silleen muissa yhteyksissä, kun sanotaan tuomio, niin Doom, niin tarkoittaa käytännössä kuolemaa. Kaikissa muissa asiayhteyksissä, missä mä oon sen kuullut. Niin mä mietin, että olisiko se sitten, että filologin mielestä se ei välttämättä ole, mutta kaikissa muissa asiayhteyksissä se on. Niin ja siis sanalla Doom on monia eri merkityksiä niin kuin vanhemmassa englannin kielessä, että tämmöinen tosi kiinnostavaa ja liittyy tosi paljon Silmarillioniin, mutta siis Englannissa oli tämmöinen asiakirja, tämmöinen kartoitus siitä, että kuka omistaa mitäkin, niin sen nimi oli Doomsday Book, mutta se ei niinku tarkoittanut sitä tuomiopäivää, mikä Raamatussa on. Mutta nyt mä en halua sanoa siitä enempää, koska mä en todellakaan tiedä siitä kovin paljon. Niin, ja tää ei ole historiapodcasti, vaan tää on taruntietopodcasti. Mutta historia on oikeastaan vain taruntietoa, mutta oikeasta elämästä. Niin mä oon miettinyt sitä joskus, että kun mä oon siis opiskellut historiaa, niin mä olisin voinut huijata itseni opiskelemaan historiaa silloin, kun mä ei huvita opiskella, niin sillä ajatuksella, että mä opiskelen oikean maailman taruntietoa, eli Lorea, niin sit mä olisin saanut itseni opiskelemaan. Mäkin kun mä tutkin tuommoista Paradoksin karttapeliä, eli Euroopan Universalis 4, niin aloin sitä sen alkustartin Lorea tutkia, niin sitten vähän ajan päästä tajusin, että niin, tämähän on myöhäiskeskeinen oikeata historiaa, ja lopetin sitten heti. Kyllä. Mutta tosiaan sitten Mandos ilmeisesti sinne saapui ja alkoi puhua Noldorin joukolle, ja kaikki Noldorin kansaan kuuluvat hiljeniä alkoi kuunnella. Tämä Mandos lausui pitkän tämmöisen tuomion, jossa he julisti, että Valar on tehnyt päätöksen, että heidän vihansa seuraa Feanorin huonetta täältä lännestä aina etäisimpään itään saakka. Muille Noldorin jäsenille se tuomio ei ollut ihan niin jyrkkä, että mutta Feanorin huoneelle eli Feanorille ja hänen pojilleen niin selkeästi se tuomio oli, että te ette enää ikinä voi tulla takas tänne, että teidät on karkotettu. Ja muillekin Noldorin jäsenille Valar nostatti vuoret siihen muuriksi ja ei enää ole mitään pääsyä takas Valinoriin. Lukemattomat kyynelet te tulette vuodattamaan ja Valar sulkee Valinorin teiltä, eikä edes valituksenne kaiku kuulu vuorten yli. Mutta ainakin Arwen ja Elrond pääsee Valinoriin. Kyllä, kolmannen maailman jälkeen. Kolmannen ajan jälkeen. Joo, kolmannen ajan. Joo, siis kyllä Noldorin jäseniäkin sinne sitten jo aikaisemminkin pääsi. Mandos siinä sitten mainitsee, tai siis ehkä Mandos. Tämä tuomion lausunut henkiolento mainitsee, että sitten vaikka Eru Iluvatar sääti, että te ette voi kuolla maailmassa tautiin tai vanhuuteen, niin sitten teidät voi kuitenkin tappaa miekalla ja miekalla teidät tullaan tappamaan ja silloin teidän ruumiittomat henkenne tulee Mandosin huoneeseen. Eli siis sinne Mandosin salit on tämmöinen paikka, mihin kuolleet haltijat ja myös ihmiset tuli. Ihmiset joksikin aikaa, kunnes he jatkoi sitten maailman ulkopuolelle ja sitten haltijat silleen, että he voi palata sieltä sitten maailmaan. Niin. Jos ne ei halua palata niin kuin Feanorin äiti, niin sitten ne vaan leijuu siellä Mandoksen hallin lähettyvillä. En mä oikein tiedä minkälaisia, kai he on näkymättömiä eikä kummituksia, vaan ne on niin kuin näkymättömiä, kun heillä ei ole sitä ruumista. Tai ainakin fyysisessä maailmassa näkymättömiä. Mutta ainakin se on yksi keino, millä Noldorin jäsenet pysty palaamaan takas Valinoriin. Mutta että miksi Arwen edes viitti mennä
En ole ihan Arven itse asiassa mennytkään, mutta Valinoriin, mutta miksei ne sitten vaan tehnyt kunniallista seppukua ja teleporttaa suoraan Valinoriin. Miksi ne edes viitsi veneillä? Siksi, että niin sillä lailla, kun ei halua menettää sitä ruumistaan ja se kuoleminen ei ole mitenkään miellyttävä prosessi haltijoillekaan. No ei nyt varmaan joku 10 vuotta laivassakaan. Pros and cons. Ei se niin no joo, vähän tämmöistä väännetään vitsiä, me ollaan kuitenkin savolaisia. Kyllä. Puoliksi. Mitä? Puoliksi savolaisia. Niin kyllä. Vähän niin kuin Fingolfin oli puoliksi Vanyar ja puoliksi Noldor. Totta. Savolaiset on... No mä luulen, että noi on... Noldorit on hämäläisiä näistä kahdesta. Sitten ne Vanjarit on sitten savolaisia vitsinvääntäjiä. Kyllä. Tässä Mandosin ennustuksessa tai Mandosin tuomiossa tai millä nimellä sitä haluakin kutsua, niin myös mainitaan se, että jos te ette kuole siihen miekkaan, niin sitten te väsytte maailmaan ja se alkaa painaa teitä. Tämä on musta kiinnostavaa, koska siis tavallaanhan se oli niin kuin koko haltijoiden olemassaolon semmoinen perustavanlaatuinen ominaisuus, että sitä myöten kun maailma vanhenee, niin sitten heidän kokemansa maailmanpaino ja tämmöinen haipuminen vaan lisääntyy. Mutta sitten tavallaan tästä tulee se mielikuva, että se johtuisi tästä tuomiosta, minkä Valar langetti heille. Ehkä se Tolkienilla oli se ajatus ja sitten se siirsi sen ajatuksen, kun en mä tiedä halusiko se Silmarillion jo esimerkiksi julkaista, niin siirsi se jo, en mä tiedä, johonkin muuhun tarinaan. Tarsolasta herrasta. Niin, mahdollisesti. Että retkonnaisi sen. Ja siis Tolkienhan monesti muutti näitä sen tarustoa aina ihan elämänsä loppuun asti, että sitten tämä niin sanottu kanon-versio tulee siitä, mitä hänen poikansa Christopher sitten kirjojen kansiin laittoi. Mandos sanoi näistä Feanorilaisista vielä sen, että heidän valansa heitä ajaa ja saa heidät toimimaan tämmöisellä vimmalla, mutta samanaikaisesti siinä on heidän tappionsa siemen, että kaikki aarteet, mitä he yrittää saada takaisin, eli nämä Silmarillit, niin ne he myös menettää sitten, koska he on vannonut tämän hirvittävän valansa Eru Iluvatarin nimeen. Ja kaikki hyvänä alkavat asiat päättyy pahaan ja petoksen pelon kautta tämä tulee tapahtumaan. Mandosin tuomio on aika kovaa tekstiä sekin. Siinä se alkaa tällä lukemattomat kyynelet te tulette vuodattamaan. Niin tässä on kiinnostava yksityiskohta se, että yksi Beleriandin suurista taisteluista on lukemattomien kyynelten taistelu ja se saa nimensä tästä ennustuksesta. Joo. Niin. No nyt ollaan Keskimaassa, Beleriandissa. Ei vielä kuule sinne asti ehditty. Sota alkaa. Ai ei vielä. Osa näistä Noldorin tyypeistä kuultuaan tämän ennustuksen oli silleen, että joo, ei tästä Feanorin hommasta ei tule mitään. He palas Valinoriin anomaan armoa ja ilmeisesti sen armon myös sai. Mutta iso osa Noldoria ja kaikki merkittävät henkilöt sieltä kyllä jatkomatkaa esimerkiksi. No tietysti Feanor ja hänen poikansa, mutta myös esimerkiksi Fingolfin ja Galadriel ja kaikki tämmöiset hahmot, niin he kyllä jatkoi sinne kohti Keskimaata. Kuten mä mainitsin aiemmin, niitä laivoja ei ollut riittävästi koko kansalle, niin sitten Feanor, hänen poikansa ja kaikki uskollisimmat tyypit meni niihin laivoihin ja oli silleen, että me purehditaan nyt ensin tästä meren yli ja sitten me lähetetään ne laivat hakemaan teitä muita, esimerkiksi Fingolfinin joukkoa. Et ikinä arvaa, mitä tapahtui sitten, kun he oli mennyt sen meren yli. Et lähettiinkö ne laivat takaisin? Ei varmaan lähettänyt. Ei niin. Feanorilla oli joku tämmöinen kummallinen sosiaalidarwinistinen ajatus, että vaan ne vahvat, jotka sinne halus esimerkiksi tappaa niitä teleriläisiä ja halus mennä sinne ensimmäisenä ja oli valmiit vannomaan tavallaan, että ainoastaan he saa mennä.
että hän ei halunnut näitä hitaita muita viivyttämään hänen matkaansa. Niin, sitten kun he oli päässyt sinne Beleriandiin näillä laivoilla, niin Feanor ja hänen poikansa sytytti ne laivat tuleen. Ja koska tämä maailmahan oli tässä vaiheessa vielä litteä, niin Fingolfin ja hänen joukkonsa näki meren yli sen loivun. Eli he näki, että siellä sit Fingolfin kyllä heti arvasi, että jaha, siellä poltetaan niitä laivoja. Vaikka he nyt ehkä ihan hirveän hyvin nähnyt, mutta Fingolfin arvasi, mistä on kyse. Niin. Ja tässä vaiheessa Fingolfin sanoi, että se oli tarpeeksi Noldoreilta ja Keskimaalta, mennään takaisin Valinoriin. Ei. Fingolfinin väki lähti ylittämään sitä merta, koska siis siellä missä Beleriand ja tämä Amanin manner oli siis lähimpänä toisiaan, niin siinä oli tämmöinen jäätikkö tai tämmöisiä jäälauttoja. Jäärauma oli se hieno suomennos, niin siitä he pystyivät sitten kävelemään, vaikkei se ollut helppoa eikä hauskaa ja se oli hyvin vaarallista, niin siitä oli kuitenkin niin kuin mahdollista kävellä sitä jäätikköä pitkin. Helcaraxe-niminen paikka. Siellä monet sitten kohtasi loppuunsa kylmässä, vaikka periaatteessa haltioihin ei taudit pysty, mutta kai sitten äärimmäinen kylmyys pystyy heidät tappamaan. Ja siis tämähän oli siis niinku aiheutti, tässä niinku kylvettiin ne monet siemenet siihen kaikkeen katkeruuteen ja vihaan, mitä vallitsi haltioiden välillä. Et teleriläiset oli kaikki tietysti raivoissaan siitä, että nordorilaiset oli tappanut heidän sukulaisiaan. Fingolfinin joukot oli hyvin katkeria Feanorille ja tämän pojille, koska ne oli poltanut ne laivat ja he oli joutunut kävelemään sieltä jäätiköiden yli. Feanor oli katkera Fingolfinille, koska hän luuli, että Fingolfin yrittää syrjäyttää hänet. Ja niin kuin nämä nordorilaiset ei tässä niin kuin vaikuta ihan hirveän vakaalta porukalta, että he vaan niin kuin onnistuu joka yhteydessä suututtamaan toisensa ja kaikki muutkin ja niin kuin sotkee vaan kaikki asiat ja sitä sitten selvitetään vuosituhansien ajan. Ehkä tämmönen monessa varmaan muinaisuuskannossa tai arturilaisissa legendoissa tai minkä tahansa valtion tämmöisessä syntylegendassa niin on tämmöisiä tarinoita, että kaksi hahmoa perusti kuningaskunnan ja sitten ne kaksin taisteli ja toinen niistä tämmöistä niinku sekoitetaan tämmöistä niinku, mä en tiedä mitä mä haen takaa täällä, mutta sekoitetaan tämmöisiä niinku pieniä juttuja ja sitten tämmöisiä niinku henkilökohtaisia tarinoita ja sitten tämmöisiä suuria tarinoita. Niin semmoinen tulee mieleen niinku tämmöisistä. Niin. Joo, kyllä siinä on tollaista. Ja tästä tietysti sitten lähtee liikkeelle se koko Silmarillionin tarina. Nämä sukusurme ja vala ja kaikki nämä pahat asiat on se semmoinen tietynlainen moottori, mikä saa sen traagisen tarinan sitten liikkeelle. Noldorit, ne oli tosiaan vähän ehkä kunnianhimoisempia kuin telerit tai vanjarit, että ne halusi sinne mennä sotimaan ja tehdä kuningaskuntia ja tällaista ja siksi ne myös vaikuttaa ehkä eniten, no ne ja Sindar, niin keskimaan historiaa. Niin nämä vanjar, eli miksiköhän niitä sitten sanottiin, onkohan ne suurhaltijoita, ne on varmaan suurhaltijoita, niin eihän ne niinku tehnyt oikein mitään. Ne vaan hengas siellä Valinorissa Valarin kanssa ja oli vaan silleen, että no niin, hienoa on. Että jos historia on semmoista kansainvälisiä konflikteja, niin jos elää oikein elämää, niin sittenhän historia ei tuu. No se on totta. Tässä tietysti nyt mä mietin taas sitä Tolkienin pahan ongelman ratkaisua. Eli miksi on olemassa pahaa? Koska sitten se synnyttää uusia, hienompia asioita.
Eli tavallaan kun se tarina lähtee liikkeelle pahoista asioista ja ikävistä tapahtumista, niin sitten se voi tulla siihen loistoonsa se maailma. Niin. Kyllä. No, siirrytäänkö me nyt siihen sotaan, Morgothia vastaan? Kyllä. Heti kun Feanor poikineen oli siellä Beleriandissa ja Keskimaassa, niin he oli niinku tavallaan taka-ajamassa Morgothia. Eli he halusi heti hyökätä Morgothin kimppuun. Ja Morgoth oli jo siellä Beleriandissa sotinut haltioita vastaan ja ahdistanut siellä asuvia haltioita nurkkaan. Sindareita. Sindari eli harmaa haltioita kyllä. Ja nämä oli tietysti ihan innoissaan siitä, että nyt tulee apua lännestä, että nyt alkaa mennä paremmin. Mut sitten sieltä tulikin maailman kusipäisin haltija. Niin, Feanor poikineen oikein ystävällismielistä porukkaa. No, Tämä Beleriandin sottien ensimmäinen taistelu oli nimeltään ensimmäinen taistelu, ja sitten toinen taistelu oli tämä Feanorin ja poikien taistelu tähtien alla, eli Dagor Nuin Gilead. joo, tulee Gilead, oliko se sen tähti, Gilgalad, lienee. Joo, kyllä. Tai Elenkin tarkoittaa tähtiä ja haltijaa. No, en mä tiedä. Elen on tähti Queniax ja Gil ja sen johdannaiset on Sindarix. Niin, Morgothia vastaan sodittiin. Morgoth oli tällä hetkellä Beleriandissa vahvoilla. Joo, se oli kun se oli päässyt eroon siitä sen jättiläishämähäkistä Balrogien avulla, niin sitten se oli mennyt suoraan Angbandiin, eli sinne linnoitukseensa. Jossa Sauron oli örkkejä kerännyt. Joo, Sauron piti siellä linnoitusta pystyssä ja pahuutta elossa. Niin sitten Morgothin oli sinne Valoja päällä. valot päällä näin niin sanotusti, tulet palamassa. Niin sitten sinne oli Morgothin mukava palata ja alkaa heti sotia sit haltioita vastaan. Mutta tosiaan kun Feanorin pojat saapui, niin he ei perustanut mitään valtakuntaa, vaan he heti lähti sinne sotaan. He oli niin kuin sotajoukkona siellä noldorilaiset. Mut niin, Morgothilla oli, sillä oli örkkejä, balrogeja. Sauron sillä oli, oliko se lohikäärmeitä tässä vaiheessa? Ei ollut. Peikkoja. No ehkä niitä jo. Mutta örkkejä oli ja niitä oli paljon. Örkkejä oli paljon ja sitten kaikenlaisia pahoja henkiä, kuten just balrogit. Ne balrogit oli ehkä kaikkein merkittävimpiä näissä, niin kuin merkittävin Morgothin ase näissä, varsinkin näissä varhaisissa Beleriandin taisteluissa. Tässä Dagornuin Gileadissa Feanor ja pojat pysty lyömään niin kuin Morgothin joukot. Ne tavallaan sai ne pakosalle pakenemaan pois tai kohti Angbandia, mutta koska Feanor oli todella pahalla päällä, halusi saada ne Silmarillit takas, hän niin kuin, se hänen valansa oikein ajoi häntä eteenpäin, niin hän sitten vaan niin kuin jatko hyökkäystä puskua sinne Morgothin sotajoukkoihin, niin sitten Feanor ja hänen joukossaan olevat haltijat niin jäi sitten Balrogien väijytykseen, jäi niin kuin saarretuiksi ja taisteli siellä tosi pitkään. Siis Balrogithan on ihan hurjia, ne on periaatteessa näitä samoja Maiar-henkiä kuin esimerkiksi Sauron ja Melian ja Gandalf ja Saruman ja kaikki muut tämmöiset henkiolennot, ne on niin kuin Maiaria, mutta sitten Balrogit on vaan tämmöisiä hyvin pahoja henkiä, tulenhenkiä, jotka on sitten jo silloin ennen maailman luomista liittynyt varmaan siihen Morgothin joukkoon. Niin siitä huolimatta Feanor ja hänen joukkonsa pystyi pitämään ne Balrogit, niin kuin, tai siis taistelee heitä vastaan, että ne Balrogit ei vaan tullut ja tuhonnut heitä saman tien. Ehkä niin kuin muinaisina aikoina
haltijat oli niinku mahtavempia. Ja Joo, ehdottomasti. Tää on siis, mä mietin tätä just eilen, että niinku, se tässä vaiheessa, näissä Beleriandin sodissa, tässä ihan maailman alkuajoilla, niin nämä haltijat on tosi voimakkaita, mutta niiden vihollinen on tämmöinen yksi jumala. Ja sitten kun tullaan kolmannelle ajalle, ja sitten sellainen tämmöiset ihmisten heikentyneet kuningaskunnat ja Sauron, joka oli vain yksi Morgothin palvelijoista, niin sitten kuitenkin se on niinku jossain määrin tasavertainen taistelu, koska tai Sauron on niinku tietysti ylivoimalla, mutta kuitenkin niinku, jotenkin mittaluokka on sama niissä voimissa, koska maailma on haipunut. Mutta Legolas ei kuitenkaan lyö Sauronia paljalla nyrkillä kuoliaaksi. Että nekään ei välttämättä ole niin haltijat voittamattomia silloin kolmannella ajalla. Paitsi, no ehkä jos elokuvaa katsoo, niin Legolas olisi saattanut yksin voittaa Mordorin, mutta... Mutta tosiaan Feanor pystyi pitämään puolensa näitä Balrogia vastaan, ja sitten hänen pojat saapui isomman sotajoukon kanssa ja ajoi ne Balrogit pois. Feanor oli kuitenkin tässä kamppailussa saanut todella pahoja vammoja, että nämä tulenhenget oli pystynyt häntä suuresti vahingoittamaan, ja hänen joukkonsa oli melkein kokonaan tuhottu. Se mikä pieni kaarti hänellä olikaan mukana. Nämä pojat lähti kuljettamaan Feanoria poispäin sieltä taistelukentältä. He nousi tämmöiselle vuoren rinteelle, josta he sitten näki Thangorodrim tulivuoren tai tämmöiset kuonakasat, missä se Angband sijaitsi niinku niiden alla. Morgothin linnoitus. Pimeyden herrat ja tykkää asua tulivuorien lähistöllä jostain syystä. Niin. Se on kiinnostavaa, ja samalla tapaa kuin Sauron myöhemmin lähetti näitä pimeyden huurujaan eteenpäin, niin Morgothilla oli ihan samanlaisia mustia huureja, joilla se pystyi peittämään taivaan. Niin siihen varmaan tarvitsee sitten tuliperäistä toimintaa. Mutta Feanor oli kuoleman kielissä, ja viimeisenä asiana hän näki siellä Morgothin linnoituksen. Hän kirosi Morgothin. Hän oli tietysti antanut Melkorille tämän nimen Morgoth, ja sitten sen lisäksi hän kiros langetti hänen päälle kirouksen. Tässä on ehkä esimerkki siitä, että haltijoilla on kyllä taikavoimia, mutta siitä ei vaan lennä salamoita sitten Feanorista, vaan se on jotenkin abstraktimpi se kirous. Mutta samalla Feanor sitten totesi, että haltijat ei tule voittamaan Morgothia yksinään omin voimin, koska se Morgothin valtakunta on ihan liian voimakas heille. Ja kyllähän siinä sitten loppujen lopuksi niin kävikin, että nämä haltijat ei pystynyt sitä yksinään tekemään. Tämä oli nyt taas sitten spoileri sinne myöhempiin aikoihin. Mutta tietysti kyllähän kaikki tietää, että esimerkiksi Taru Sormusten herrasta kirjan tapahtuman aikoihin ei enää ole Morgoth vallassa. Eikä Beleriand olemassa. Eikä Beleriand olemassa. Feanor kuoli, haltioista suurin. Hänen henkensä tuli oli niin voimakas, että kun hän kuoli, niin hänen ruumiinsa paloi tuhkaksi. Ja Feanor, toki koska hän oli kuolematon haltija, niin hän sitten meni henkenä sinne Mandosin saleihin, mutta hän ei enää koskaan palannut ruumiilliseen olomuotoon jostakin syystä, jota ei selitetä muistaakseni. Ehkä se oli kyllästynyt sotimaan, mutta en mä tiedä. Mutta oli tehnyt valan. Niin oli. Ja musta tässä Feanorissa se oli ehkä, en mä tiedä, voiko sen sanoa, että se on ehkä ollut haltijoista kaikkein suurin ja voimakkain. Ei välttämättä hyvä, mutta niinku tämmönen tietynlainen kulttuuriheeros hahmo, kun se keksi kirjoituksen ja taikakivet ja ties mitä lampuja kehitteli ja aseet keksi tyyliin ihan yksin melkein, niin se oli tällainen hyvin merkittävä haltijahahmo. Mutta luonteeltaan varmaan voisi sanoa, että pahin haltija. Kyllä selvästi tämmöinen, en mä tiedä onko antisankarikin vähän liian lempeä ilmaisu hänestä, että
Että kyllähän hän niin kuin oli tämmöinen antagonisti jossain mielessä. Tai ainakin hänen poikansa, koska... No, tarinallisesti varmaan protagonisti kuitenkin. No joo, toki. Mutta just tämmönen... Ehkä antisankari on hyvä termi, en mä tiedä. Niin mihin se kuoli? Balrogien aseiden lyönteihin. Hän sitten sai niistä niin pahat mammat, että sitten hän kuoli jonkin aikaa sen taistelun päättymisen jälkeen sinne vuoren rinteelle. Tietysti aika surullista, että viimeinen asia, mitä hän näki, oli pimeyden ruhtinaan kuonakasat. Tuli mieleen tämmönen tuli, mitä Gandalf sanoo Balrogille, että Balrog on varjo ja liekki, ja sitten Gandalf on salaisen tulen palvelija. Että tässä mytologiassa on tämmöinen hyvä tuli ja paha tuli. Feanor on tulen henki ja Joo. Melkor asuu tulivuorissa. Kyllä, siis Tolkien jossain kirjoituksessa, mä taisin just eilen lukea, mä en kyllä nyt enää yhtään muista mihin se liittyy, mutta se kuvasi kahta erilaista tulta. On tulta, joka kuluttaa ja tuhoaa, ja sitten on tulta, joka lämmittää ja saa toimimaan ja niinku luo tavallaan elämää. Eli on kaksi tämmöistä erilaista tulta, vaikka niinku pohjimmiltaan sama elementti jossain mielessä, niin sitten kuitenkin hyvin erilaiset. Ja onhan esimerkiksi tällä Eru Iluvatarilla, eli Jumalalla on tämä sammumaton liekki, joka tuo elämän, tavallaan tietoisuuden ja jotenkin pystyy luoda elämää, niin se tapahtuu tämän kuolemattoman liekin kautta. Ja Morgoth halusi löytää sen kuolemattoman liekin ja hän pitkään matkusti tyhjyydessä etsiessään sitä, mutta ei sitten koskaan löytänyt sitä. Mutta tässä sit hänellä oli omanlaisensa tulet siellä sitten, kun hän meni fyysiseen maailmaan. Mutta joo, tosiaan kuten sanoit, niin on tämmöinen tulen vastakkain, kahden erilaisen tulen vastakkainasettelu. Vai onko se paha tuli sitten Melkorin korruptoimaa hyvää tulta? Totta, on. Varmaan sitä. Teoria. Niin, mä aloin sitä miettiä, siksi mä hiljenin. Että jos se haluaisi emuloida, nyt taas hyvää kapulakieltä, mutta jos se halusi Eru Iluvataria, jolle se oli kateellinen, niin Melkor aina, niin jos se halusi siksi asua tulivuoressa, että se olisi lähempänä jotain Eru Iluvatarin mahtia, en tiedä. Ehkä. Tää nyt ehkä liity tähän, mutta tuli vaan mieleen se, että Feanor, hänen nimensä tarkoittaa tulen henkeä, mutta Balrog tarkoittaa tavallaan kanssa tulen henkeä, mutta se tarkoittaa tulen kauhuhenkeä. Feanorin tappaneet henget oli myös tulen henkiä. Feanorin kuoleman jälkeen hänen ei kuitenkaan ollut täytetty, tai siis se ei rauennut siihen, että hän kuoli, vaan hänen poikansa jatkoi sen valan toteuttamista, koska he oli vannoneet sen saman valan. Eli nämä Feanorin 7 poikaa jatko seikkailujaan ja sekoilujaan Silmarillionin tarinoiden ajan. 7 veljestä. Kirjaimellisesti. Joo. Kyllä, niitä oli 7 veljestä. Niin mä taisin edellisessä Feanor-osassa mainita sen, että sen yhden YouTuberin mielestä niitä poikia riittäisi, että niitä olisi 2 tai 3, että 7 on liikaa. Mutta nyt mun täytyy korjata lausuntoa, niin hän jatkoi sitten sitä ajatusta siinä mielessä, että jos niitä olisi ollut vain 2, niin sitten se olisi luonut tämmöisen niin kuin
binäärisyyden näihin veljiin, että yksi on hyvä ja toinen on paha. Mutta kun niitä on 7, niin jokainen niistä omalla tavallaan on hyvä ja paha ja on niinku traagisuutta ja tämmöistä. Niin hänestä on, tästä Girl Next Gondor-kanavasta annoin vähän väärän todistuksen siinä mielessä. Käykää kuuntelijat itse tarkistamassa. Niin. Tsekatkaa lähteet. Me ei laiteta lähteitä mihinkään ylös. Niin, kyllä ne sieltä Googlesta löytyy. Joo. Tosiaan tämä Vala ei nukkunut, vaan sitten monia pahoja asioita tapahtui sen takia, että Feanorin ja hänen poikiensa hirvittävä Vala oli vannottu. Nämä pojat jatkoi myös tietenkin sotaansa Morgothia vastaan, koska Morgothilla oli ne 3 Silmarillia, jotka he halusivat saada takaisin. Eihän tässä sinänsä ole mitään pahaa. Mutta myöhemmin, esimerkiksi kun Morgothilta oli saatu 1 Silmarilli takaisin, niin ne ei ollut Feanorin pojat, jotka sen sai takaisin, vaan Beren ja Luthien. Ja sitten Beren antoi sen Silmarillin muistaakseni Luthienin isälle Thingolille. Niin Ja jos ne olisi pitänyt ne, niin sitten Feanorin pojat olisi tullut ja pistänyt paikat paskaksi. Kyllä, valansa mukaisesti he lupas tappaa jokaisen, joka pitää heiltä Silmarillin poissa. Pitäisikö meidän kerrata nämä Feanorin pojat? Joo. Että sieltä listasta. Kyllä. Mä en oikein muista mihin järjestykseen laitoin, mutta ensimmäisenä on Maedhros, joka oli Feanorin vanhin poika. Eli Juhani. 7 veljeksen Juhani. Konsta, mä sanoin sulle, että sä et voi laittaa näihin kaikkiin tätä 7 veljestä juttua. Joo, sano Maedhros. Joo, Maedhros. Ja saat tietenkin oikeasti sanoa 7 veljestä jutut. Maedhros johti esimerkiksi tämmöistä Maedhrosin liittoa Morgothia vastaan, eli hän yhdisti kaikki haltioiden voimat. Tästä kului satoja vuosia, tai oli satoja vuosia myöhemmin, mutta kuitenkin hän johti sitä liittoumaa, joka oli tavallaan saartanut Morgothin. Et siinä vaiheessa, kun haltioiden voima oli suurimmillaan, niin sitä johti tämä. Niin, Beleriand haltijat yhdisti ne. Kyllä, niin Maedhros johti sitä. Maedhros jäi myös vangiksi, Morgothin vangiksi. Morgoth ripusti hänet sieltä Thangorodrimilta kädestä roikkumaan ja sitten Fingon hänet sieltä pelasti ja silloin sitten Maedhros myöhemmin luopui tästä vaateestaan olla Noldorin kuningas. Koska ei ollut kättä. Kai se oli ikään kuin kiitos tai jotain, ehkä hän katu tai jotakin. Mutta tästä tuli mieleen tästä Noldorin kuninkuudesta, että Feanorhan ei missään vaiheessa julistautunut kuninkaaksi, vaikka hänen isänsä, joka oli Noldorin kuningas, oli kuollut, niin hän periaatteessa oli Noldorin kuningas, mutta sitten kun hän ei ollut pystyttänyt valtakuntaa mihinkään. Ja tavallaan nämä hänen poikansakaan ei oikein missään vaiheessa pystyttänyt mitään hirveän pysyvää valtakuntaa, vaan ne oli enemmän tämmöisiä niin kuin leirejä. Niin, mulle tuli Maedhrosista 3 pointtia mieleen. Sieltä leikattiin käsi, niin se on sitten sarjakuva-adaptaatiossa tämmönen soturi. Se on erittäin kova. Sitten tuli mieleen kukas se kreikkalaisessa mytologiassa, jonka Maksa syötti. Oliko se Prometheus, joo. Niin se tuli mulle mieleen, vaikka en mä tiedä, tai on tullut aiemminkin, kun mä oon Maedhrosen kohtaloa miettinyt, mutta ei siellä mitään kotkaa ollut. Vai hetkinen. Mä en nyt täytyy sanoa, että mä en muista, mutta jos mä en väärin muista, niin Fingon pelasti Maedhrosin lentämällä kotkalla sinne. Toki hän joutui leikkaamaan Maedhrosilta käden pois.
Mutta siihen liittyi kotka, mutta se kotka ei nokkinut hänen maksansa, vaan pelasti hänet myös. Joo. Ja kolmas pointti tai kysymys oli, että Maedrox, näihin aikoihin ihan ihmiset oli hereillä Beleriandissa. Joo, siinä vaiheessa, joo, kyllä. Oliko niitä mukana siellä Maedrosin liittoamassa? Varmaan. Kyllä muistaakseni ne oli osa Maedrosin liittoa. Et sitten toki siinä, kuten sanottu, niin siinä oli kulunut jo satoja vuosia. Eli sanotaan satoja vuosia. Niin ihmiset oli siellä mukana ja Maedrosin joukoissa heitä toimi näitä hyviä Edainin ihmisiä. Edain, kuten Dun Edain. Tai Druedain. Ne on niitä villi-ihmisiä. Aha. Mutta ne ei ollut Maedrosin liitossa mukana. Okei. Mitäs seuraava poika? Ikäjärjestys. En ole varma onko ikäjärjestys, mutta seuraavana mulla listassa on Maglor. Hän oli Maedrosin kanssa. Nyt taas tulee juonipaljastuksia, mutta siis sitten Beleriandin sotien loppuvaiheessa oli enää 2 Feanorin poikaa hengissä ja ne oli Maedros ja Maglor. Maglor oli tämmönen vähän jotenkin tämmönen herkkäsieluisempi kuin hänen veljensä Maedros. Hän oli runoilija ja laulaja. Simeoni. No joo. Vai Erik. Ehkä eniten Simeoni. Joo. No. Kun kun nämä Beleriandin sodat oli jatkunut vuosisatojen ajan, niin jossain vaiheessa nämä Elrosin ja Elrondin he lainausmerkeissä adoptoi, toisin sanoen kaappas heidät, koska he oli tappanut heidän sukunsa ja halusi saada joltain toisilta sukulaisilta lunnaita heistä. He ajattelivat, että he ottaa Elrosin ja Elrondin panttivangeiksi ja vaihtaa heidät sitten näihin Silmarileihin. Mutta Maglor kyllä myös sitten kun Elros ja Elrond oli asunut heidän luonaan, niin hän sitten alkoi kasvattaa heitä ja oli heille tämmöinen isähahmo. Oli myös Maedros jossain määrin, mutta Maglor selvästi enemmän. Ja Elrond jossain saattoi jopa muistella sitten Magloria jotenkin hyvällä, vaikka periaatteessa he oli kaapannut nämä pojat. No ja oliko nämä haltijat sitten jossain sodassa kesken? Tai kahakoissa tai vihoissa? Joo, kyllä sitä siis... Näitä Noldoreita on Elrond ja Elroskin. Niin on, mutta heidän äidillään Elvingillä oli yksi Silmarilli. Ja sitten Maedros ja Maglor valansa mukaisesti vuosisatoja myöhemmin, kaikenlaista oli jo ehtinyt tapahtua Beleriandin sodissa, niin heidän oli pakko saada ne Silmarillit takaisin. Niin silloin he hyökkäs mä en muista enää mikä satamakaupunki se oli, missä Elving ja hänen poikansa asu. Elrosin ja Elrondin isä oli muuten Earendil, merenkävijä, joka sitten tavallaan tämmöinen pelastajahahmo. Ja Venus. Venus-tähti, myöhemmin taivaalla kyllä. Niin he hyökkäs sinne, koska he halusivat saada sen Silmarillin takaisin, mutta he ei saanut sitä. Okei, mennäänkö seuraavaan poikaan? Joo, täällä sitten seuraavana Curufinin mainitsisin. Hän oli eniten isänsä kaltainen näistä pojista. Hänen nimensä varsinaisesti oli oikeasti Curufinve. Kuten edellisessä jaksossa muistaakseni opimme, niin myös Feanorin nimi oli Curufinve. Jossain vaiheessa. Ei ihan syntymän aikana, eikä loppuvaiheella, mutta siellä välissä. Niin se yksi niistä 3 nimestä. Ja Curufinve tarkoittaa taitavaa Finveä. Finve oli Feanorin isä, Noldorin kuningas. Niin sitten myös Feanorin pojan nimi oli Curufinve, koska hän oli tämmöinen taitava seppä. Ja Curufinin, mutta siis myöhemmin tunnettiin nimellä Curufin. Niin Curufinin poika oli toi Celebrimbor, joka takoi nämä haltioiden mahtisormukset ja teki Sauronin kanssa yhteistyötä.
Eli tavallaan Curufin on tavallaan se ainut, ainakin mikä Silmarillionissa ja mainitaan, että ainut miten Feanorin suku ja jotenkin tämmöinen perintö jatkuu sitten aina sinne toiselle ajalle asti ja myös ehkä kolmannelle ajalle siinä mielessä, että ne sormukset oli olemassa vielä silloin kolmannella ajalla. Sitten Curufinin seurassa oli Celegorm, joka oli tämmöinen metsästäjähahmo. Nyt päästään näihin poikiin, joista ei ole ihan niin paljon sanottavaa. Joo, mutta niin, elikkä tää oli siis Timo tai Aapo. Ei englanninkielisessä Tolkien podcasteissa ei ole tämmöstä. Tämä on kyllä todellinen lisäarvo verrattuna kaikkiin niihin podcasteihin verrattuna. Metsästäjä. Joo, ja kai Celegorm oli vähän niinku, se oli vähän niinku pomo. Ja nämä kaksi veljestä usein niinku eli keskenään ja teki asioita keskenään, mutta sitten kuitenkin Curufin oli se, jonka tahtoa niinku toteutettiin. Et Celegorm oli tämmöinen niinku jotenkin keulakuva sille operaatiolle, mä en oikein ymmärrä miksi, mutta kuitenkin jotenkin Curufin veti niitä isoja linjoja, mutta sitten Celegorm niitä jotenkin toteutti sitten enemmän. Hän oli tämmöinen metsästäjähahmo. Sitten on Garanthir, joka oli pahansisuisin ja inhottavin näistä veljeksistä. Sotaa halusi käydä kovasti ja oli selvästi perinnyt isästään näitä pahimpia ominaisuuksia. Mikäs veljes se on? 7 veljeksistä. Katsotaan täältä. Tai siis mä osaan nää ulkoa. Tietenkin. Eli Garanthir oli näistä veljeksistä sitten se pahansisuisin. Elikkä Juhani. Löytyyhän se sieltä. Luonteeltaan äkkipikainen, määräilevä ja hidasoppinen. Jukolan isäntä myöhemmin. Ja johonkin herätysliikkeeseenkin liittyy. No niin, en tiedä liittyykö Garanthir koskaan herätysliikkeisiin, mutta oli ainakin pahansisuinen. Ja sitten vielä 2 veljestä, Amrod ja Amras, jotka oli kaksosia ja metsästäjiä. Ja... No 7 veljeksessä on 2 kaksosparia ja varmaan kaikki oli metsästäjiä. Kyllä. Mä en nyt muista tosiaan, kun Amrod ja Amras on vähän tämmönen niin kuin parivaljakko, niin he ei ainakaan ollut ihan hirveän innoissaan siitä, kun Feanor halusi tappaa Teleriä ja polttaa laivoja, että he oli vähän silleen niin kuin, jotenkin koitti pistää vastaan, mutta he oli kuitenkin vannonut tämän saman valan, niin he joutuivat osallistumaan sitten tähän sotaan. Mutta silleen kirjallisesta analyysistä 1 hahmo. Kaksoset, ne on ne The Twins, ne on vaan se parivaljakko, ne tekee kaiken yhdessä ja näyttää samalta. Niin, nimenomaan. Eli käytiin kaikki läpi. Maedhros, Maglor, Celegorm, Curufin, Garanthir, Amrod ja Amras. Siinä on 7, kyllä. Joo. Tähtiä kuin Otavassa. Näin on. Poikia Beleriandissa. 7 tähteä. Otava on muuten Tolkienin tarustossa tärkeä tähdistö. Kaikki varmaan tietää sen kondorin symbolin, valkoisen puun. Niin kuinka monta tähteä siinä sen päällä on? No, kun noin sanot, niin varmaan 7, mutta Joo, ei kyllä. jotain kauhalta tai karhulta näytä. Ei siinä, mutta ei näytäkään, mutta tämä Barda, tähtien kuningatar, siis laittoi 7 tähteä taivaalle merkiksi Morgothille, että vielä jonain päivänä me sinut saadaan. Tämän nimi oli Valakirka, eli Valarin sirppi. Ja mä en ole ihan varma, onko nämä tähdistöt samoja kuin meidän maailmassa, mutta ilmeisesti joo. Joo, eli kyllä mä oon näin ymmärtänyt, että Tolkien on sanonut, että Ardan tähdet on samat kuin meidän maailman tähdet suoraan. Ja planeetat kanssa. Ja tästähän voi myös sitten päätellä sen, että oikeasti tämä Tolkienin Arda on meidän maailmamme joku muinaishistoria. Niin. Ja tosiaan se
on ensin liitteämaa, mutta nykyään se on jossain vaiheessa muuttunut sitten pallaksi, mutta sama maailma. Kyllä. Tai siis ei oikeasti, jos joku kuuntelija siellä on ihan järkyttynyt, niin ei oikeasti, mutta siis tässä subkreationissa. Kyllä. Tolkienin tarusta meille näin opettaa, että en mä nyt tiedä, ketä meidän tässä pitäisi uskoa. Mutta se, mikä mun pointti oli se, että 7 on tärkeä luku. Ja tässä tähtikuviossa on 7 tähteä. Myös Kääpiöiden ensimmäinen kuningas Durin näki 7 tähden tähtikuvion ilmestyvän hänen päänsä taakse, kun hän katsoi omaa heijastustaan jostain tai siitä lammesta, mikä on Moorian edustalla. Kai, jos muistaakseni. No kuitenkin pointti oli se, että 7 on tärkeä luku ja Valarin ruhtinaita on 7 ja 7. Ja oliko Kääpiö-sukuja 7? Ja Kääpiö... Itse asiassa varmaan oli, joo. Ja Kääpiö-sormuksia oli 7 kanssa. Joo. Aloin laulaa päässäni sitä englanninkielistä runoa, että mä muistan. Joo. Mut joo, kyllä niitä olisi. Ai niin, siis sekö lammikko, missä asuu se ihme mustekala siellä? Mun mielestä se on Mirrormere. Joo, jossain jaksossa me selvitetään, että mikä helvetti se on, se mustekala. Mustekala-jakso. Coming soon. Joo. No, onko pojat käyty? Kerro Aleksanteri meille tarinan opetus. No siis, tulkitsen näissä kaikissa, mä näen vaan sen Tolkienin itsekritiikin, että luominen on syntiä, mutta kuitenkin samaan aikaan tosi tärkeä asia. Eli kun Feanor oli tämmöinen monella tapaa hyvin taitava kädentaitaja, tarun tietäjä, keksi ne kirjaimet, keksi paljon kaikkia asioita, mutta sitten hän rakastui liikaa niihin omiin kättensä töihin, muuttui kateelliseksi niistä ja halusi hinnalla millä hyvänsä pitää nämä aarteet itsellään, niin se johti sitten pahaan. Ja tässä on myös tämmöinen ylpeys käy lankeemuksen edellä opetus mun mielestä, että kun Feanor oli selvästi kaikista haltioista ehkä taitavin, voimakkain, varmaan kauneinkin, kaikin tavoin paras, mutta sitten kuitenkin aika inhottava ja liian ylpeä haltija. Mutta niin tämä luomisen synti, niin sehän toistuu monissa muissakin hahmoissa, kuten Sauronissa. Sauron oli tämmöinen henkiolento, joka ei alkujaan ollut paha, mutta sitten kun se halusi toteuttaa omaa visiotaan ja kävi ylpeäksi, niin sillekin tuli tämmöinen lankeemus. Ja niin musta Feanorissa näkyy vähän se sama. Ja jotenkin tämä niinku toistuu tosi usein Tolkienin tarustoissa, niitä on muitakin esimerkkejä. Ja sitten myös ihmisissä on näitä. Et numenorilaiset on voimakkaita ja hienoja, mutta sitten he käy ylpeiksi ja haluaa maallista hyvää, tämmöistä niin kuin maallista vaurautta liiaksi. Ja Aragorn on ylpeä, haluaa kuninkaaksi ja onnistuu ja voittaa pahuuden. Niin, ehkä Aragornissa sitten on kuitenkin jotakin erilaista. Hän ei... Niin se on muuten oikeasti aika vaikea. Nyt mä aloin vaan miettiä, että mikä se ero on hyvän ylpeyden ja huonon ylpeyden välillä. Elokuvissa Aragorn on vähän nöyrempi ja ei ehkä halua edes kuninkaaksi, ainakin se siltä vaikuttaa joissain elokuvissa, mutta kirjoissa se on ihan on valmis kuninkuuteen aika pian. Kyllä, ehdottomasti. Mutta onko se sitten se erottava tekijä, eihän Aragorn halunnut ehkä mitään tämmöisiä aarteita itselleen. En mä tiedä, onko se erottava tekijä. Mutta se, että ylpeys voi selvästi. Siis niin kuin on hyvä asia olla ylpeä itsestään ja omista töistään, mutta ei saa olla selkeästi liian ylpeä. Sitten tämmöinen niin kuin Feanorin hahmossa on ehkä tämmöinen maailman sisäinen opetus. Mä en tiedä, onko se ehkä johdettavissa meidän tähän oikeaan maailmaan, mutta tämä valan vannominen, se on niin kuin huono asia, että jotenkin tämä, vaikka siis myöhemmin kyllä Tarustossa myös vannotaan valoja, jotka on hyviä asioita. Esimerkiksi Elendilin vala on hyvä asia ja Kirjonin ja Eorlin vala on hyvä asia. Tämmöisiä ihmisten tekemiä sopimuksia ja
valoja. Mut tää Feanorin vala, mä en tiedä onko se niinku, jos tätä ajattelee niinku maailman sisäisenä mytologiana, niin se, että Feanor vannoo Iluvatarin nimeen, niin se on, niinku, se on paha asia. Mutta mä en tiedä, että onko se sitten myös se, että ei saisi vannoa valaa liian kevyin perustein. Toki kyllähän siis Feanorin valalla oli aika hyvät perusteet, että maailman musta vihollinen oli varastanut hänen luomansa ainutkertaisen aarteen, jossa oli ainoa jäljellä oleva maailman valo. Mutta siitä huolimatta hänen valansa johti niin pahoihin asioihin. Niin. Ehkä se olisi voinut vannoa, että minä ja Noldor tuhoavat Melkorin. Ja sitten vannoa vaikka Lorienin korkeimman puun mukaan tai jotain, eikä Eru Iluvatarin. Sitten se olisi ollut parempi vaan. Että jos ne ei olisi myös uhannut tappaa kaikkia hyviä ihmisiä, jotka pitelee heiltä valoa Silmarille. Niin, kyllä. Se on kyllä niinku. Mut sit kun mä mainitsin tuossa edellä niitä ihmisten vannomia valoja, siis Girionin ja Eorlin vala, kun siis tää on se sopimus, missä Rohanin valtakunta syntyi. Gondor antoi näille ratsumiehille omakseen tämän Rohanin maan, jonka Eorl perusti Rohanin. Kyllä, Eorl nuori. Niin Girion, joka oli Gondorin käskynhaltija, niin hän lausui siinä valassaan Iluvatarin nimen. Ai jaa, ups. Mut se johti hyviin asioihin. No ehkä Eru Iluvatar ei, tai valareita ei kiinnostanut, kun ne ei ollut haltioita, jotka sen teki. Niin, ja mä tässä ehkä jatkan sitä mun teoriaani siitä, että Feanorin valan pahuus on maailman sisäinen mytologia. Se on opetus siitä, että Eru Iluvatarin nimeä ei pidä lausua liian kevyin perustein. Ainoastaan kuningas tai kuninkaan valtuudella oleva hahmo saa sen tehdä. Koska Feanorhan ei ollut Noldorin kuningas vannoessaan sen valansa Eru Iluvatarin nimeen. Tämä nyt on taas ihan mun teoriaa, mutta siis esimerkiksi Elendil vannoi valan. Ei se vannonut Iluvatarin nimeen, vaan Girion, Gondorin käskynhaltija, jolla oli kuninkaan valtuudet, niin hänellä oli oikeus vannoa valansa. Koska Numenorissa kuningas oli ainut, joka rukoili Eru Iluvatarille siellä niiden korkealla vuorella. Niin tämä on jotenkin tämmöinen, jos tämän ajattelee niin kuin ihmisten mytologiana, niin sen opetus on se, että Jumalan nimeä ei saa lausua turhanpäiten ja ainoastaan kuningas saa käyttää sitä. Ja siinä, kun mä mainitsin sen Girionin ja Eorlin valan, niin se paikka, missä Jumalan nimi lausutaan tällaisessa yhteydessä, muuttuu pyhäksi paikaksi. Siinä ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin mainita se Jumalan nimi. Niin ehkä se sitten on, jos Feanorin tarinaa ajattelee niin kuin maailman sisäisenä mytologiana, niin se voi olla se opetus. Toki sehän on kuitenkin kristillinen opetus. Jeesuskin sanoo Vuorisaarnassa, että ei pitäisi vannoa valaa, koska sitten se tarkoittaa, että sä et muulloin puhu totta. Mutta tämä taas ei nyt sitten ehkä ihan hirveästi liity tähän aiheeseen. Kyllä. Raamatussa ja Silmarillionissa on paljon yhteistä. Mikä sun mielestä on Feanorin tarinan opetus? No siis Feanorin valahan on se tärkein niinku osa sitä tarinaa, että jos Googleen pistää Feanor ja välilyönnin, niin siihen tulee vala siihen tai oat siihen seuraavaksi, mutta en mä tiedä. Mutta siis jos ajattelee tosiaan tämmöistä, että se on osa semmoista muinaismytologiaa tai puoliksi mytologiaa, puoliksi historiaa, niin se on vähän semmonen, että oli tämmöisiä kuninkaita ja this was they doing tai jotain. Kirjoittivat ylös, mitä nämä puuhasteli, että onko sillä mitään opetusta sitten. No, tai sitten ne samat, mitkä sä sanoit jo kerkesit. No joo. En mä osaa oikein vastata. Okei, no mutta niin, no hyvä, jos oot samaa mieltä mun kanssa. No mutta eikö se ole vähän tarina tämmönen, että this was the kings, this was they doing. Niin, että se on vaan niinku kirjataan tapahtumia ylös. Mut kyllähän siinä feanorilaisten
lankeemuksessa on oltava joku opetus. Se, että he vannoi sen valan ja sitten he toteutti sitä ihan liian pitkään ja aiheutti tosi paljon pahaa. Näähän siis itse asiassa, nämä 2 loppuun asti selvinnyttä poikaa, Maglor ja Maedhros, niin hän loppujen lopuksi totesi, että he on kirottuja, vaikka he toteuttaisi sen valansa ja sais ne silmarillit. Ja jos he rikkoo sen valansa, niin he on silti kirottuja. Niin heillä siis loppujen lopuksi oli 2 silmarillia. Mutta ne silmarillit poltti heidän käsiään, koska he oli muuttunut pahoiksi ja epäpyhiksi, silleen niin kuin likasiksi. Niin he heitti ne menemään ne jalokivet. Tosin olikohan Maglor, joka heitti itsensä samalla, tuli vuoreen. Mutta kuitenkin he sitten ymmärsi sen loppujen lopuksi, että miten paha heidän valansa oli ollut. Miten paljon pahaa se oli aiheuttanut näiden Beleriandin sotien aikana. Vaikka toki se oli se yhdistävä voima, mikä oli saanut haltijat taistelemaan pimeyttä vastaan, niin se oli kuitenkin johtanut paljon suruun ja kärsimykseen myös niin kuin haltijoiden välillä. Ja myös ihmisten välillä. Ehkä mulle tulee semmoinen opetus mieleen, että pasifistinen opetus. Että olisi haltijoilla ollut paljon paremmin asiat, jos ne olisi vain jättänyt ne, antanut Melkorin viedä ne silmarillit ja jäädä rauhassa Valinoriin. Niin. Missä vaiheessa muuten näitä sotia, niin tuli sitten aurinko vai tuliko? Oliko nämä kaikki sodat käyty pimeydessä? Ei. Kun ne 2 puuta oli kuollut, kun Morgoth oli tappanut ne, niin... Ja Ungoliant. Niin silloin tää Javanna, näiden kasvien vala, niin yritti parantaa ne puut. Ja silloin kumpikin niistä puista teki vielä yhden, tai no muistaakseni toinen teki kukan ja toinen teki hedelmän. Ja näistä sitten tehtiin aurinko ja kuu. Ja sitten kun aurinko ja kuu laitettiin taivaalle, niitä tämmöiset Maiar-henget sitten kuljetti siellä. Niin kun aurinko ensimmäisen kerran nousi lännestä, niin silloin ihmiset heräs kaukana idässä. Mutta se taistelu, missä Feanor taisteli Morgothin joukkoja vastaan, niin sehän oli taistelu tähtien alla, koska aurinko ja kuuta ei ollut vielä. Joo. Mä lopetan, vaikka sä voit kertoa vielä oman juttusi, mutta hauska anekdootti, kun mä muistiinpanoihin niin kirjoitin, että miksi minä tykkään Feanorista, niin mä vahingossa kirjoitin, että miksi minä tykkään Fingolfinista. Freudilainen lipsahdus. Kyllä. Ehkä tässä nyt oli sitten tiivistetysti 2 jaksossa Feanorin tarina. Jo paljon asioita jäi sanomattakin varmaan, mutta Feanor oli tämmönen kulttuuriheros ja antisankari ja Silmarillionin tarinan liikkeelle laittaja. Ja todennäköisesti mainitaan muissa jaksoissa. Kyllä, ja varsinkin hänen poikansa mainitaan sitten kaikissa Silmarillionia koskevissa jutuissa, koska he sitten siellä sekoili menemään yrittäessään saada niitä Silmarilleja takaisin. Mutta ei kai siinä sitten muuta. Kiitos kun kuuntelit. Kiitos. Laitahan podcasti tilaukseen joko täällä YouTubessa tai täällä Spotifyssa, ollaan näissä molemmissa. Kuuntelet ne jaksot ja aiemmat jaksot. Kyllä me on tehty jo monta hyvää jaksoa ja mä oon tehnyt pari bonusjaksoakin maantiedosta. Joo. Ja kuten aina, niin nukkumaan menossa laitetaan autoplaylle repeatillä koko soittolista. Juuri näin. Me haluamme saada numeron isommaksi. No niin, ei kai muuta. Kiitos ja näkemiin, ei kun kuulemiin. Hei hei. Hei hei.